Huomenta kaikki, Riina täällä. Kuten kuvasta näkyy, niin mä aion tänään värjätä paperia. Noi on nyt tossa ollut likomassa jo jonkun aikaa ja mulla on sen lisäksi pikakahvia, mitä mä lisään tonne jonkun määrän. Mulla on tässä tämmöistä ruostevettä. Tää jäi siitä, kun mä ein niitä klemmareita, niin se odottaa tossa. Mä käytän tänään tämmöistä ihan tavallista kopiopaperia. Tää on nyt 120 grammasta. Ja sit mulla on 160 grammasta tulostuspaperia. Mä vaan kastelen ne tuolla. Mulla ei ole tällä hetkellä värjättynä tommoista vähän paksumpaa kartonkia, niin sen takia mä nyt koitan katsoa, että mikä näistä toimisi. Mulla on niin vähän kotona tilaa, että kun mä värjään paperia, niin tässä vaiheessa mä ihan pinoon nämä. Sitten muutaman tunnin päästä mä erottelen sen pinon pienemmiksi ja pienemmiksi aina pikkuhiljaa sitä myöden, kun se vähän kuivuu. Mutta se saa kuivua ensi alkuun ihan pinossa. Mä hankin kirpparilta sen takia tämmöisen valkoisen uunivuuan, että mä joskus sain palautetta, että olisi kiva nähdä, että minkä värinen neste on. Ja mä ajattelin, että nyt kun mä menen ja lisään tänne hetken päästä sen ruosteen, niin muakin kiinnostaa, että minkä väristä se on. Sitten kun mä saan tämän nipun tehtyä, niin jatketaan sitten sen ruosteveden kanssa. Ja mä en varmaan tätä saa tästä repimättä irti, niin mä jätän sen siihen. Mä en yhtään tiedä, kuinka paljon tätä ruostevettä tarvitsisi tänne lisätä.
Katsokaa, kuinka paljon tummempaa tästä tulee. Sitten mulla on ihan tavallista kopiopaperia, 80 grammasta. Tää on niin ohut paperi, että mä pelkään, että tää repee, koska mä en tiedä mitä tää tekee tää ruostevesi täällä joukossa, niin tästä paperista voi tulla tosi helposti repeävää. Se oli nyt
tämän aamun projekti ja se menee varmaan muutaman päivän päähän, kun mä näytän teille, että millaisia näistä papereista tulee. Mä en tiedä, mitä tämä ruostevesi teki, mutta te olette kohta viisaampi ja mä oon muutaman päivän päästä ehkä viisaampi. Tässä on nämä värjäyksen tulokset. Nämä tuli vähän sivutuotteena, eli näissä oli se tee, mitä mä käytin. Mä leikkasin ne vaan suurin piirtein päästä poikki. Mä en jaksanut niitä näprätä auki, kun mä halusin vaan nämä käytettäväksi. Ja tämä on se teekahvivärjätty osuus. Näissä ei ole mitään erikoista. Vähän niihin jäi osaan tämmöisiä, kun niissä oli niitä ilmakuplia, mutta mun mielestä se on vaan hyvä. Ja näihin mä käytin sitä ruostevettä. Mä pistin sitä tosi vähän, niin nämä kohdat, mitkä vähän rypisty, niin niissä näkyy tuommoista enemmän jälkeä. Mun mielestä se näyttää hyvältä. Pahoittelut, kamera ei ole enää samassa paikassa, kun tämän yhden kaveri häntä kääntää sitä koko ajan. Näissä on aika kiva sävyero tällä, kun näitä katsoo rinnakkain. Täällä oli muutama kiva yksilö, jos mä ne nyt löydän. Niin näihin osaan tuli tämmöisiä tummempia paikkoja, mutta niitä tuli tosi vähän. Niin noikin on semmoisia, että ne on ihan ok, mutta ne ei hypi silmille. Mun mielestä tämä oli hyvin onnistunut värjäys. Täällä on toinen samanlainen. Ja tossa on ehkä näissä kahdessa kaikista eniten tummaa. Tämmöisiä jälkiä voisi ehkä saada nyt, jos tähän päälle levittäisi vaan vähän sitä ruostevettä, niin siitä voisi tulla ihan tavallaan kivakin, mutta mä oon ihan tyytyväinen näihin papereihin. Ei niiden tarvi olla mitään erikoisia, kunhan ne on käytettävissä. Se oli semmoinen projekti. Mä en tiedä, millä me jatketaan ensi kerralla, koska mulla ei ole mitään suunnitelmaa. Mutta se nähdään silloin. Kiitos, kun olit mukana. Moi moi!